Vetoketju on yksi kaikkien aikojen parhaista keksinnöistä. Ajatusmallia voi käyttää aidon asiakasohjautuvuuden toteuttamisessa. Vetoketjussa on kaksi prosessia, ylhäällä asiakkaan tilanteet ja alhaalla oma ydinosaamisemme. Ensiksi analysoimme asiakkaan tilanteet ja hänen huolensa niissä tilanteissa. Mikä on asiakkaalle tärkeää? Mihin kysymyksiin hän tarvitsee ratkaisun? Toiseksi tunnistamme omat ydinosaamisemme ja kykymme vastata asiakkaan huoliin. Kolmanneksi innovoimme ratkaisut asiakkaan huoliin omiin kykyihimme perustuen. Uniikilla palvelumuotoilulla ja jatkuvalla innovoinnilla pysymme askeleen edellä. Kannattaa laittaa vetskari kiinni. Kilpailijallasi se saattaa olla auki.